Morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt, ja tervetuloa jälleen kerran ajaa trialiin. Nyt tulee taas trial video, oikeastaan miksi, koska tätä me nyt ajetaan paljon. Ja joo, täällä tuntuu, että täällä tapahtuu ja muuta, niin ehkä teillekin kaikkea mukavaa katseltavaa. Me ollaan tultu taas Nuuttilaa ajamaan, joten katsotaan mitä tästä seuraa. Mun on pakko nyt ehkä antaa sellainen pieni huono uutinen kaikille, ketkä sitä odottaa, mutta Savu-Petteri ei ole ainakaan näillä näkymin tänään tulossa, joten siltä jää ohjelmat väliin. Mutta katsotaan, jos joku muu ottaa vaikka sen rooliin. Koitetaan saada vaikka hänskaa ja jotain pahempia paikkoja, niin jos sillä tulisi vähän jotain demuumista. Mut nyt mä menen käynnistää mun trialin, koska mä oon jo myöhässä ja tuolla kuuluu, kun muut on jo lähdössä. Joten nopeasti käynnistää ja lähdetään vetämään. Mihinpäin sä yrität mennä? Täällä on yksi myrkyttäjä ees. Mä hengäile. Täällä Nuuttilassa oli perjantai sellainen muutama kuljettaja, ketkä ajo vähän sellaisen leikkimielisen kilpailun tai ajo vaan niinku teki jaksoja, otti niistä sitten niinku tuloksia vaan silleen. Ja mä en itse päässyt perjantai, mä olisin halunnut tulla, mutta en päässyt. Mutta mä ajattelin kokeilla näitä niitten jaksoja. Ja jos te muuten mietitte, ketä meillä on tänään mukana, meillä on täältä yksi KTM-paholainen Tuomas, tuttu kaveri. Tuolla menee meidän Villähteen Jarvis, sitä nyt ei näe. Siellä. Hännisäntti. Ja sit meillä on Savu-Petteri paikkaamassa Tuomas Rokka. Ja katsotaan, mä ajattelin nyt kokeilla näitten jaksoja. Nää on enemmän tällaisia. Me ollaan laitettu aina niitä pahoja kinkamiin, nää on tällaista pientä kikkailua, mutta katsotaan miten mun menee. Tuomas saa kuvata mua ne. Ei ollu heille. Mä perustelen, mulla on märkää. Sulla on uusi rengas, se toimii siinä. Nyt me ollaan mun bravuuripaikassa. Tollanen kivi, se on näkee ja pitää täräyttää aika paljon, niin kuin näkyy, ei se helppo ole. Mä oon tot päässyt tosi monesti ja toi ei ollut silleen mulle vaikee. Mut mä en oo viime kesänä enkä syksyn sitä ajanut, keväällä mä sen silloin viime vuonna ajoin ylös. Jaa, mä oon ajanut eri pyörää sen ylös, toi ei mun mielestä ihan niin paljon tärähä, mutta se on vaan tekosyytä. Mutta katsotaan, mä kokeilen ylös, katsotaan meneekö se. Monelle mulle se tuottaa hankaluuksia. Jos se menee, niin mä voin olla ylpeä itsestäni. Aika hyvä yritys. Antti, nähdäänkö sun trial-kisoissa? Ei tiedä. Nähdään. Nähdäänkö sulta rikot joskus päällä?
No, mulla juoksutrikot monesti, mutta ei mulla trajantrikot nähä. Jos sä vedät ne juoksutrikot päälle. En mä tain. Tuomas! Ei näitä rikot. Ei juoksu. Ei mitään tiukkoja. No kaikki on aika tiukkoja. Ja roka loi jo kaikki. Mulla näkyy ja on. Mitä sä sanoit tossa aamulla aikaisemmin, että jos se taitoa, niin... Paikataan kalustolla. Sä oot toteuttanut sitä hommaa. Joo. Tää on helpompi. Mä en oo vissiin sit tuolla kalustolla ihan hirveesti paikannut. Ei vaan. Skorpa on hieno pyörä. Ainakin hetkittäin. Se on ehkä, se on tottumuskysymys toi nelari. Joku kysyi mulle viime trial-videossa, että onks nelarissa ja kaksitahtitrialissa ero. Niin, siis ei niin silleen, ainut mikä tossa tulee mulle on se, että se ei kierrä ihan niin paljon, kun mä otan pitkää mäkeä vauhtiin. Niin se ei kierrä ihan jotenkin niin kuin samalla, tai se loppuu paljon nopeammin. Mutta muuten mä oon ainakin tähän mennessä ihan hyvin päässyt silloin paikoista ja hauskaa silloin. Trajali on sellainen, ei tarvi olla välttämättä uusin pyörä. Kaikissa on suht sama geometria ja muu. Niin sä pääset jo niillä niin kun harrastamaan tätä ja nauttii tästä lajista. Ja joku kysyy, että tai niin kuin sanoi, että liian pahoin paikkoja, niin ei sekään ole niin kuin syy jättää välttämättä trajalia kokeilemat, koska niin kuin näkyy, täällä mennään 80-silläkin tosi hienosti noista paikoista, niin täällä on metästä löytyy monenlaista paikkaa. Tätä pystyy harjoittelemaan ihan missä vaan. Niin kun, totta kai luvallisella paikalla, mutta niin kun, vaikka pientä kallioa, niin sä pystyt ajaa trialia. Siitä tää on mukava laji. Ja niin kuin mä sanoin, nuoria kuskia näkyy. Erittäin hienoa, että trialissa näkyy nuoria kuskia, koska trialia on aika pieni laji. Niin aina hieno nähdä, että uutta sukupolvea on lähes harrastaa tätä lajia. Niin se on iso plussa. Ei menny! Mä koitin hyppää tosta. Ei menny. Miksei se menny? Liukasta. Kuivalla mennä. Otit se niinku spoori keliä suoraan tohon. Nyt vetää vaan penkeen. Ammattimiehet, miksei se tuu ylös? Esa, miksei se tule ylös? Että ajan oikeat linjat näytä. Noniin, virhe on löydetty, siitä aletaan tekee oikeita suorituksia. Lähellä! Tuomas, viimeiset sanat sun vielä ehjälle pyörälle. Olis hyvä pyörä Tuomakselle. Mitäs kesä? Ei tarvinnut trialia olla. Tästä ei yletä vaan ottaa. Kokeile uudelle! Antin vuoro. Ilman kiinniottoa. Mä en tiedä, muistaako joku kukaan enemmän mun videoita kattanut. Mä lupasin kokeilla kiveä, mitä mä kokeilin kerran Tuomaksen kanssa. Mä voin laittaa sen klipin teille näkymään. Niin
Se on tässä. Tässä on meidän kivi, mistä pitää hypätä tähän. Kivihän ei näytä korkealta, mutta kun mä menen tähän viereen. Se on mun korkunen. Mutta siis, joo. Ei siinä hirveesti niin kuin näy jälkeen, ei sit oo kokeiltu. Mä kokeilen sit vielä joku kerta, ihan vaan ihan vaan videon takia. En mä ehkä sen takia, että sinne nyt pääsee, mutta... Ja Anttikaan ei uskalla. Mitä jos Antti laitetaan nyt, Mä voin vähän nostaa kiveeni. Se tulee nyt, ei tarvi kopparia. Mut siis joo. Toi kivi ei oo mitenkään helppo. Siitä on joskus menty trialille, siitä se idea lähti yrittää sitä. Ja silloin oli vaan hirveä itseluottamus, että se menee. Mut se ei vaan mennyt. Tekeminen päin nyt menee! Tulti alaspäin! Tuo oli vasta toinen, hei jätkät on vetänyt 30 kertaa. Rokkapaikkaa Savupetteri. Meidän pitää keksiä Savupetteri. Ei kun Rokalle joku uusi lempinimi, kertokaa se. No johan oli! Se olisi taas meidän seikkailu tällä kertaa ohi. Mukavaa oli trialia ajaa ja siellä vähän sattuja tapahtui taas. Ei niin pahaa. Katsotaan saadaanko Savupetteri taas seuraavaa videoa vieraille. Ja joo, näitä trialivideoita on mukava tehdä ja mä muutenkin alan varmaan ehkä nyt sitten enemmän tekee silleen, että kun mä oon suunnitellut vähän enemmän niitä videoita, niin nyt kun mulla on kiireisempää, niin mä vaan otan kameran mukaan ja kuvaan teille video, koska viime trial-videostakin te tykkäsitte, niin mä haluan nyt vaan laittaa teille videoita ulos. Ja koska kuvaaminen on kivaa, niin mä en sit niin mieti sitä, että mitä mä tuun kuvaamaan sillä reissulla, vaan mä vaan kuvaan. Ja hei, jätä ihmeessä tykkäys, jos tykkäsit meidän touhuilusta ja laita kanava seuraukseen, jos tykkäät tällaisesta touhuilusta. Mulla tulee kaikki enduro-videokin tossa luultavasti, katsotaan mikä kerta. Ja seuraava video tulee jossain vaiheessa, mutta sitä odotellessa ja siihen asti se on moro!